Sjärpäkkö oli sen takia hyvä aihe, että se on mulle ensinnäkin itselle lähellä, koska mä rakastan hänen taulujaan, mutta sen itse asiassa sen myytin takana olikin paljon mielenkiintoisempi ihminen. Ja se kuva, mitä hänestä oli annettu, niin mulle tuli aika vauvankas tunne siitä, että se ei ehkä ollutkaan oikea. Että tää ei ole semmoinen taiteilijalokuva, missä vaan katsotaan maalaamista. Tässä aikakaudessa, just tässä hetkessä, niin Helenalla oli myöskin Einar Reuterin kanssa tapahtumasarja, joka johti siihen, että Helen järkyttyi oikein voimakkaasti elämästä, josta hän nousi vielä ylös, ja siihen myös liittyy tämmöisiä romanttisia vivahteita, että se on oikeastaan tässä elokuvassa myöskin tämän taiteilun lisäksi ihan ytimessä.